No niin, tervetuloa tänne Hotelli Ellivuoren huonekierrokselle. Minkä takia mä tein tämän videon, niin mä ajattelin, että jotta kaikki sais käsityksen tämän hotellin korkeasta tasosta, niin ettei tulisi kellään samanlaisia pettymyksiä kuin itselleni, mä haluan esitellä kaikille tämän huoneen, joka maksoi hiihtolomalla 110 €. Huoneeseen sisältyi normaalit aamubuffet ja tietenkin uinti ja sauna. Mutta okei, otetaan ulkopuolelta ensin. Täältä katsomme hiukan käytävää. Huone 701. Ja menemme modernista lukkosysteemistä sisään. Aivan kuin nykyhotellissa on tapanakin. Eihän kukaan mistään magneettikortista vielä tiedäkään. Ensimmäinen iloinen yllätys, kun tulimme eilen tänne huoneeseen, niin lähdimme hapuilemaan, että mistä me saataisiin valoa tänne eteiseen. Ja kuinka ollakaan, onhan eteisessä aina lamppukin olemassa. Niin myös täälläkin. Ainoa ongelma vaan, että kyseisestä systeemistä puuttuu jokin hyvin olennainen osa, josta myöhemmin Respaan ilmoitimme, että olisi kiva, jos olisi eteisessä valoa, jossa totesimme, että juu, kyllä me sen varmasti korjaamme. Tänne tuli huoltomies toteamaan tilanteen, että ei onnistu. Lampun kanta on niin vanha, ettei tällaisia polttimoita aina ole valmistettu moniin vuosiin. Okei, mutta siirrytään heti tähän vessaesittelyyn, mikä on siis aivan, jos haluatte retrohenkistä vessaa, 110 € yöhintaan, tulkaa ihmeessä Hotelli Ellivuoreen. Nimittäin, mä hiukan esittelen vaan, tehdään pieni kierros täältä lattiatasosta. Mä oon jonkun verran kiertänyt hostelleja ja motelleja, mä en ole missään nähnyt tällaista murjua. Siis nyt eletään 2000-luvulla ja mietitään hotellin hintatasoa ja eritoten kun yrittää vertailla niihin kuviin, mitkä on internetissä esitetty, niin tää huonesysteemi on todella kaukana. Siis todella kaukana. Mutta retrohenkinen ilman muuta. Ja aina pitää jotain positiivista eteen, niin retrohenkinen on siis aitoa 6-70-lukua. Hiukan paikat repsallaan lähestulkoon joka puolelta. Mutta ai niin joo, sit ilman muuta pitää näyttää hieno vesivahinko täällä katossa, luultavasti hometta rakenteissa. Voidaan tsiikata vähän lähempää. Joo, hyvältä näyttää. Saumat ja kaikki on erittäin hyvässä iskussa, ihan varmasti. Ja se mikä hyvä puoli täällä on ollut lämmintä vettä kyllä tullut, että se ei ollut kylmää, mutta niin kuin kuvista näette, niin todella retrahtava. Siis henki huokuu sellaista mennyttä aikaa, johon ei ole tikullakaan koskettu vuosiin. Tässä on jonkun tällainen karttasysteemi, että voit bongata. Tässä olemme. Siipi, mikä sitä liian. Ai niin, sitten oli yksi hieno havaita vielä iltahämärässä, että tämä naapurisoppa on aina kiva ja hyvä ja kiva kun on sosiaalista toimintaa, varsinkin kuulee naapurien äänet. Nimittäin täältä on kiva kurkki käytävää täältä overraosta. Tuoltakin näkyy naapurin ovi ja kaikki muut. Ja koko systeemi on suurin piirtein tätä luokkaa. Joo. Noin, okei. Pieni zoomaus paikallaan, hyvä. Mutta jottei yllätykset loppuisi tähän, niin jatketaan kierrosta. Mehän varattiin huone, normaali 2 hengen huone ja juniorille lisäpeti. Me tultiin huoneeseen ja ihmeteltiin hetken aikaa, että missä lisäpeti on. No, lisäpeti löytyi pienen etsinnän jälkeen, oli täällä sängyn alla. Tällainen. Tämä on lisävuode Hotelli Ellivuoren tapa. Muistakaa, Hotelli Ellivuori, Sastamala eli Vammala entinen alue. Okei, vuodevaatelaatikko, jossa on ensimmäinen kerros peitto. Käännämme sen pois. Toinen kerros tulee petari täältä, hienosti lakana laitettu. Ja sitten meille luvattiin lisävuode patjalla. Tämä on Hotelli Ellivuoren näkemys patjasta. 2 peittoa kääritty taiteltuna vuodevaatelaatikkoon. Se aivan käsittämätöntä. Ja kuntokin on ihan viimeisen päälle, niin kuin huomaatte. Täällä on luultavasti hiiret yöpyneet ennen meitä joskus 70-luvulla. Ja sitä paitsi hieno huomaa, että tässä on talvipeitto ja tämä on luultavasti kesäpeitto.
Onko tämä sitä retroa? Luultavasti. Mutta tämä on Hotelli Ellivuoren näkemys lisävuoteesta. Okei. Mutta jottei tässä olisi vielä kaikki, niin tarjoamme myös kaupan päälle huoneen ilmastoinnista näkemystä. Tämä oli aamusti umpijäässä. Nyt se on sulanut ilmeisesti päivä alkaa olla sen verran pitkään, pitäisi käydä respaspia kuittaamassa huone pois. 110 €, muistakaa. Ei varmasti ole kosteusongelmia eikä vauriota näiden jälkeen. Joo. No toinen juttu oli se, kun me tultiin tänne, niin täällähän oli rullaverho, joka on rullattu tänne. Okei. Homman nimihan se on, että rullaverhossa on mekaniikka, joka pitäisi toimia, mutta valitettavasti täällä se ei toimi. Mä voin näyttää lopuksi ja jätän sitten siihen aukinaisen asento, missä se olikin. Se on siis tämä oikea rullaverho. Me rullasimme tämän käsin ylös ja alas. Siis täysin manuaalisesti toimiva. Retroa. Huomatkaa retroa. Okei, sitten Hotelli Ellivuoren viimeisen päälle huonekattaus. Yes. Taulutelevisio, luultavasti LED viimeistä henkeä ja minibaari. Katsotaanpa minibaari. Tämä oli kiva yllätys. Okei. Tiedämme mitä minibaarit yleensä pitää sisällään. Electroluxi, hyvä laatumerkki. Okei, avaamme oven. No ei sillä, että tämä olisi tyhjä. Tuskinpa me oltaisiin käytettykään täältä enää näiden pettymyksen jälkeen mitään. Tyhjyyttä ammottava aluperinkin. Mutta katsotaanpa vähän lähempää tätä Ellivuoren minibaarin sisältöä. Siis, tässä on... Aha. Ilmeisesti porukat hermostuu jo pikkuhiljaa odottamaan. Mutta siis yltäpäältä homeessa hotellin minibaari. Okei, todella hienoa. Sitten pakko näyttää tätä retrotelkkaria. Ja täällä on kaikki säätimet sopivasti hollilla. Ne oli avonaisena. Jalka vähän vinksahtanut, mutta se onneksi pysyi pystyssä, ei uskallettu paljon koskea siihen. Puhumattakaan siitä, että täällä ei ole kaukosäädintä. Sitten tarkastetaan vielä tämä hieno pöytäsysteemi. Pikkusen listat on repsallaan, sanoisin, jos joku viittisi silittää tommosia valkoisia listoja tuohon, niin aika vähällä pääsis. Toivotaan, ettei kukaan tule pimeässä, normaali hotelliasiakas pienessä iltapöydässä ja tulee törmää tähän. Valitettavasti kiva soundi lähtee, tämän voisi sämplätä johonkin biisiin. Mutta siis tämä on 110 € hotellihuoneen taso. Okei, joku voi kysyä reklamaatiosta. Näin paljon on kirjoitettu käsin reklamaatiota. Huone 701. Muistakaa, Hotelli Ellivuori, Ellivuoren tie, Sastamala, entinen Vantaa. Anteeksi, Vammala. Ei missään nimessä Vantaa. Vantaa on hyvä paikka. Viimeisenä erittäin iso turvallisuusriski. Tuskin uskalsimme koskea. Mä näytän nämä lamput vielä täällä. Nämä varmasti aitoa 60-70-luvun retroa. Täällä on vielä lamppu sentään. Nämä toimi. Hyvä huomio, nämä toimi. Älkää koskeko hyvät ystävät näihin johtoihin. Kuten näette, ne ovat murtuneet joka puolelta. Ja vielä toinen lamppu. Esittelenpä tämänkin nyt vielä. Koskipa nyt kuitenkin. Selvä turvallisuusriski. Okei. Ehkä kaipaisi pientä hienosäätöä. Mutta toki täytyy muistaa, että hieno kukkataulu. Siis, okei. Tähän on ehkä hyvä päättää tämä 110 € huoneen kierros Hotelli Ellivuoressa. Hotellissa on ollut hyvä se puoli. Rinteet oli kivassa kunnossa. Aamupala oli ravitseva. Ja huoneesta olisi näkymä ollut aika kohtalainen olikin sen jälkeen, kun rullattiin rullaverho ylös. Mutta päätän katsantoni tähän ja toivotan kaikille antoisia hetkiä hotelleissa. Kukin päättäköön itse minne menee. Minä en tule enää Hotelli Ellivuoren ikinä. Ja rullaankin tämän rullaverhon nyt vielä takaisin siihen asentoon, jossa se on ollut. Eli tämä Ellivuoren rullaverho toimii näin, rullaamalla. Hyvä. Kiitos kaikille, kun jaksoit olla mukana.